Saamelaiset elävät Pohjois-Euroopan kalottialueella. Alun perin he olivat paimentolaisia, jotka seurasivat porolaumoja seudulta toiselle. Nykyisin valtaosa saamelaisista asuu kyläkeskuksissa tai kaupungeissa. Norjan, Ruotsin, Suomen ja Venäjän alueilla asuu yhteensä noin 40 000 saamelaista. Saamelaiset kesyttivät aikoinaan alueella ravinnonhaussa vaeltaneen poron. Tuhansien vuosien aikana ihmisen ja poron suhde on muuttunut kiinteäksi, mutta täysin kesy poro ei vieläkään ole. Porot ovat alttiita monille vaaroille. Niitä uhkaavat karhut, sudet ja ilvekset. Saamelaiset pitävät hyvää huolta poroistaan ja palauttavat eksyneet porot laumaan. He auttavat jopa poroja ylittämään luonnonesteitä, kuten jokia. Poroerotuksessa nuoret vasat otetaan kiinni suopungilla ja niiden korvat merkitään omistajan tunnuksella. Perinne elää vahvana, vaikka saamelaisten talous ei enää perustu pelkästään poronlihan ja nahan kauppaan. Ilman porojaan saamelaiset eivät olisi saamelaisia. Heidän elämänmuotonsa, historiansa ja uskomuksensa ovat kiinteässä yhteydessä poroon. Saamelaiset ja heidän porotokkansa saivat pitkään vaeltaa vapaasti yli valtioiden välisten rajojen. Poro kelpasi niin vetojuhdaksi kuin ravinnoksikin, ja sen nahasta valmistettiin vaatteita ja asumuksia. Saamelaiset ovat onnistuneet säilyttämään kulttuuri-identiteettinsä, mutta perinteinen elämänmuoto on silti uhattuna, koska porojen vapaata laiduntamista on rajoitettu. Pääsiäisenä järjestetään saamelaisten vuosittaiset poroajot. Saamelaisyhteisössä poroajat vastaavat Ranskan ympäriajoa tai jalkapallon maailmanmestaruuskisoja. Poroilta on katkaistu sarvet turvallisuussyistä, mutta lajia ei silti suositella heikkohermoisille. Saamelaiset kertovat mielellään tarinoita entisaikojen shamaaneista, jotka hallitsivat salaperäisiä voimia. Uskottiin jopa, että shamaani sai reen lentämään. Shamaanin arkisempi tehtävä oli toimia viestinviejänä kaukana toisistaan elävien paimentolaisryhmien välillä. Joskus shamaani pujahti sisään savuaukon kautta. Siihen kai perustuu uskomus, että joulupukki tulee savupiipusta.